me jatketaan. Ja eiköhän jatketa taas. Eli me jäätiin tähän. Ui! Aista paska! Tuolta se varmaan tuntuu, kun eka kerran tapaamisen. Kyllä mä ymmärrän sua, Jason. Sellainen nössö pitää. Aika nössö. Ui! Ei! Älä tipu! Saakeli! No vittu! Perkele. Eikä joudu ottaa tää juoksualusta. Ei! Mä kuolin. Tak! I'm gonna kill everyone. Okei. Toi oli verisen ärsyttävä. Jos mä joudun aloittaa alusta. Tai juoksu. Saakeli Bambi! Pilasit mun elämän. Ja taas tulee. Mä hakkaan tän niin kovaa kuin pystyn. Tässä on kyllä aika paljon kiroja. Nyt ei feilata taas, nyt vaan juostaa. Mä tiedän, että sieltä tulee takaa tyyppejä. Nyt tiedän. Taas tekas. Voi vitsi. Nytte. Mene äkkiä! Sä pystyt Ei! Kuoltiiks me? Pitiks tälleen tapahtuu? Ai niin jo, nyt mä muistan. Joo, piti tapahtua. Ubisoft Motor Production. Toinen käsi. Ei oo varmaan mun käsi. Far Cry 3. Mitä? Naamalta näyttää toi. Ai. Aivan paskaa vittu et on. Use C4 and mines to create something stupid. Path leads to the heart of the jungle. Follow the path. And you will find the answer. Where am I? What the hell? You are awake. Well, not all of you. The arm has been deadened to allow for the Tatau. It is brave to swim a storm, but to sunbathe on a beach with pirates, insanity. You have the right to take my life. But no, I will also take yours. I am Dennis. Jason. Mangao. Lava. The heron, the shark, and the spider. I know who you are, Jason. You are a warrior. And the Tatau will allow for you to unveil your true self. Okay. Mä muistan kuka on tätä. My older brother has been killed. I need to find my younger brother and 4 other friends. Come with me.
No, you can only help yourself. Jason, onko se hullu? Lähde yksin, on petturi. No älä oo. Kyllä ne kannattaa ottaa mukaan. How did I get here? I found you on the beach. Welcome to Amanaki village. It is something, isn't it, huh? Selamat, Tengahari. I have Jason Brody with me, the man who escaped Vas Camp alive. Your escape is a sign that the battle has turned. Our people are in need of good news. So, these are your people? The island calls to the strongest. They called to me. The island dwellers, the Rakyat, accepted. And I became a member of their tribe. They are something, aren't they? Beautiful, most definitely. I could have anyone I choose. But my will is set on one woman. Here, cash for weapons. Okei, ja tästä ostaa You want to ensimmäinen save ase. your brother, right? I've never Tuo on shot hullu. anyone before. Se on ase. Mä tiedän. What do they say in America? Tälleen. There's Saadaan such ostaa ase noilla rahoilla. Mutta mikä se ase on? Se on ase. Se on... Mä kyllä arvaan, että se on ase. Ja mä arvaan, että se on käsiase, eli pistooli. 60 $ saa... Mitä nää tanssii? Puli, sakri, poppa, tito, pato, pato. Näettekö te mitä tanssia noi vetää? Maailman paras tanssi on täällä taas. Tulkaa mukaan bileisiin. Minulla liput maksavat noin 60 $, että mä saan monta pistoolia. Okei, täällä on ase. Mummo asekauppiaana. On siinä aika kova mummo sitten. Erä ensimmäinen ase on tässä. 1,5 tähti. No, tässä voi käyttää 4 asetta. Follow me, my friend. Kyllä mä sen tiesin. Here, Käytä sitä. power Miksi mä comes voin from käyttää? young. Saakeli. Kerro mulle. You must learn the terrain. Know where to stand at all times. Free weapons. Okie dokie. Ei mä enää oo kattonut videoa. Map the island and locate Ulleda his men. puusi ja ryypää. Hei, mitä noi on? Access. Our people have no use for devices such as these. Ketä on? But you, Kukka. you Mikä will learn kukka? vital Mikä kukka vai information mikä? from them. Yes. Oh, Scramblers arruutti. are at the top. Green leaf. Each tower covers a Arruutti. limited area. No niin, nyt mä voin käyttää asetta. Eli mä näköjään voi kylässä käyttää aseita. Check playing card. Okei, dokie. 31 meidän ensimmäiset rahat. 31 $. Saadaan melkein tänne toinen pistooli. Hui hitto. Treenataan vähän. Oi. Nyt vähän pidemmältä. Oh, pam! Ei, melkein ihan keskellä. Okei, mun pitää mennä tonne. Go to the radio tower. Mennään sitten. Mitä? Siis mä tosta vuoresta voin mennä vaan. Tossa on tie, miten mä en huomannut. Täällä Radio Towerin lähellä on käärme ja mä haluan näyttää käärmeen teille. Jotkut varmaan tykätään tämän pelin käärmeet. Ei oo vaikeeta, niitä ei pidä tappaa, ne vaan tulee puria. Kyllä sä voit tappaa ne. Se kannattaa. That must be the radio tower. No mitä sä luulisit? Tää Jason on tehnyt. Joo. Come on, where are you? Tuolla. Yes.
Kuole! Okei, radiotorni. Ebin musiikki tähän. Sinun on tehtävä tämä, Jason. Olet sotilas. Warrior of the Tatau. Don't look down. Mikä sä... Oh, granaatti löytyi. Yes, granaatti löytyi. Lalila. Tätä Okei, tää heiluu. Tää radiotorni heiluu ja sit tätä huimaa vähän. En mä tiedä. Okei. Nyt päälle. Virrat. Voi käydä varmaan Twitterissä tai Facebookissa ja kaikessa tällaisessa nyt. Mä voin käydä vielä katsoa uusia YouTube-videoita, kun mulla on nyt netti. Ja tosi, ei vitsillä. Mä en yritä vitsitä, mä en halua. Fiksuin tapa hyvä. Ai niin joo, sä voit tehdä tälleen. En tuu muistamaan. Ja mutta te saatte nähdä se ensi jaksossa. Jännää tapahtuu, mutta se tulee ihan nopeasti. Tämänkin videon jälkeen.